Okay. Mä menin Turkkiin, mä oon käynyt siellä Bulgaria, Hungaria, Nemsa, mä olin 16 vuotta ja mä oon käynyt kaikki läpi. Ja sit mä menin Saksaan, mun veli asui siellä, mä olin siellä pari kuukautta. Jengi sanoi, sä tulit kumivenellä tänne, mitä sä olet vastaan noille? Ei kumivenelle fam, mä kävelin 2 päivää metsässä, I'm telling you, ulea, mä oon fucking gang shit, mä oon joskus 5 päivää vittu putkassa fam, ilman ruokaa fam, I'm telling you, sen takia. Se heitti Ramadanin sellissä. Joo fam, Allah ei vittu kuuntelee. Ramazan tuli, minä en ole paastossa, mutta silloin sen ne sanoi, sä oot muslimi, ne poliisit, ne oli vittu rasistinen bulgarilaiset. 5 päivää mä olin yksi putkassa, mä en syönyt mitään, mä olin silloin 16 vuotta fam. Ei mitään fam, mulla silloin, mä tulin tiekse, ei, meidän mikkiä, tiekse, mä en tulenut. Jatko vaan. Joo. Silloin mulla ei ollut passi, tieks. Mä menin sinne Bulgaria, mä tulin Turkia, sit sen jälkeen Hungaria, mä maksasin joku äijä, tieks. Teit sä kaiken yksin? Ja tein kaikki yksin, joo. Okei, okei. Mä oon tehnyt kaiken yksin, yes sir. Ja sit sä päädyt Suomeen? Joo, mä olin Saksassa ja 2 mun veli asui Englannissa. Silloin mä yksi päivä mä menen Saksaan, sit seuraava päivä mä sanon, ei mä menen Suomeen. Ja sit mä päätin, mä tulin Suomi, ja sit mä menin Danska siellä, mä olin 1 vuosi. Joo, mä haluaisin käydä kaikki sä läpi. Opiskelit sä siellä mitään? Mä opiskelin välillä, mä en edes tykkää koulua, mä menin sinne. Itekin käynyt, mä oon yläaste. Joo, silloin mä...